Joo. Oh. Jimmy, mitä ihmettä? Hei, mulla oli Haavin kanssa treffit menossa. Onks sä noin mustasukkaneen? Toi ei oo hyvä. No mä en onneksi kovin paljon ehtinyt tässä tehdä, kun mä huomasin, että ai, opsi ei oo päällä, vaikka mä laitoin sen päälle. Eli hello, mä oon Pakpa. Mä oon tehnyt 30... No, näytetään nyt teille tähän näin taas jälleen sieltä 37%. Ja mä äsken olin tässä näin ja tähän tuli Bose. Ja me rupateltiin siitä, että tää sanoi Jimille tai niinku Rosille täällä, että hei, Jimmy keksi kaiken, Jimmy valehteli, mä en ikinä käyttäisi väkivaltaa, Mun pitää mennä sen kolmas kerrokseen nyt juttelemaan sille Haaviolle. Kuunnellaan vähän. Ei Jimmy oo täällä. Haavi, sähän oit tässä kohtaa. Is someone there? Etkö sä ollutkin tässä näin? Kyllä vain. Hän on Haavi. Mä koitan kompottaa. Niin ne sähköiskut. Aha! Jaa. Okei, eli Jimmy tykkäs leikkiä sähköllä. Jaha. Ei, nyt me mennään ykköskerrokseen. Alright. Haavi is gone. Mut joo, Jimmy siis tykkäs leikkiä sähköllä. Eli hän teki jonkinlaisen sähköiskuansan Haaville, veikkaisisin. Me mennään ykköskerrokseen. Tai en mä tiedä. Ehkä ykkösen sijaan me mennään kakkoseen ja mennään Mennään kakkoseen. Täällä. Kompassin mukaan täällä on jotain. Oh! You can't get away from me that easily, Jimmy. Älä tee noin! Again, don't you? Why don't you do what I ask you to do this time? That would be a good start, wouldn't it? Ei, toisaalta Jimmy ei kuulemma pääse häntä noin helpolla pakoon, ja miksei hän tekisi niin kuin hän pyytää. Dr. Bones! Are you here? I'm Dr. Bones. Kyllä vain. Mä näin, että sä istuit sängyllä. No, hän laittoi kumihanskoja käteen, jos menee oikein. Ei, toisin sanoen, se kuvitteli, että kun Jimmy jää kiinni valheesta, että se alkaa niinku yhteistyöhön ton kanssa. Mut sen sijaan, että se alkoi yhteistyöhön, se keksi vielä isomman valheen. Ase. Maybe! No entäs mä yhdistän scrapbookin tähän valhejuttuun. Aha! He took it from a newspaper story he'd read. He was making it all up. Ei, toi sanois otti sieltä scrapbookista nyt vielä pahemman valheen ja väitti, että Dr. Bose on sen takana. Ja tulee näky poliisien pillejä. Kiivaa! Ei, toisin sanoen, Jimmy teki vielä isomman valheen, joka ilmeisesti sitten pahimmillaan uskottiin. Meidän pitää varmaan mennä G-kerrokseen. Kai. Siis mä en tiedä. Mä en kuule Jimmyä, joten kai mä menen ulos. Jimmy on tänään tosi ujolla päällä nähtävästi. Missä Jimmy? Väärä suunta. Tonne. Oh! Hei, boys and girls, mä, okei. Okay. Mä kuolin just. Oh. Okei, okay, mä kuolin just. Oh. Jimmy? Mä en oo tullut ulos tästä. Oh! No, mähän tuli hakemaan mut. Ah, mä oon ykköses. Onpas kirkasta.
Täällä kuuluu räpsymistä. Mun pitää olla tässä kerroksessa, mutta kun mä tarvitsen sen hulilutkuttimen tai sen laitteen. Voidaanko tehdä semmonen pieni sovinto, että sä et aina raahaa tätä mun vehjettä mukana? Se on tosi ärsyttävää, kun sä aina varastat tän vehkeen multa. Niinku älä koske siihen, niin mä oon sujut sunkaan, sä oot sujut mukaan. Ja mikä toi oli, toi Jimin käytös? Niinku ei kuulunut pihahdustakaan. Ja yhtäkkiä mun korvaa kutittaa, mut yhtäkkiä se oli siellä. Se ei päästänyt mitään ääntä. Se ei päästänyt mitään. Se ei puhunut, se ei huudellut, se ei kävellyt, ei mitään. Yhtäkkiä, hei mä oon täällä. Okei, mun pitää tulla tänne, okei. Mä olin just sanomassa, että mä en tiedä pitäis mun edes tulla tänne, mutta mun pitää tulla tänne. Niin kompassi. Täällä on valot. Hetkonen, mä menin, täällä on valot. Tänne. Tässä on kai joku kompassi pyörii. Hello. Hello. Täällä on valot. Mua häirittää tosi paljon. Ai mä voin kävellä tänne. Oi mä säikärin. Mä en tiedä mitä mä säikärin. Onks täällä joku? Is someone there? Hello. Okei, täällä ei oo ketään. Täällä. Miksi täällä olisi ketään? Täällä on joku äänistä päätellen. Poliisi tuli Dr. Bowsin perään ja hän lukittautui tähän huoneeseen. Dr. Bows, mä tiedän, että sä oot täällä. Sinä olet pulassa. Veikä poliisit sut mukaan. Mut kun sä oot kuolleena täällä, niin ne ei vienyt sua mukanaan. No niin, mä näin sut täällä ongelmissa. Ei toisinoin Rose sittenkin kanteli hänestä eikä uskonut ja soitti poliiseille. Dr. Bowsin koko elämä meni siinä niin sanotusti. Hän menetti työnsä ja tälleen. Joten sitten hän ajatteli, että hän ottaa niin kuin asian haltuunsa niin kuin, ja tekee lopun tästä. No liittyykö se aseeseen kenties? When you said you decided to take control once and for all. Does that have something to do with what you said about the gun? Eikä sä ittees puhauttanut, tai yritikö sä puhauttaa Jim? Maybe! Hän sanoi maybe. Entä crossbow? When you said you decided to take control once and for all, does that have anything to do with what you said about the crossbow? Okei, okay, I don't know. Minua aivastuttaa. Täällä on joku. Tämä. Sidoiko sä sen when jonnekin? When you said you decided to take control once and for all, ja sitoi Jimin. Does that have anything to do with what you said about the washing line and rolling pin? Ai se oli kompo! Siis anteeksi, mitä? Hei het! Nyt mulla on paha kutina tästä pois. Mulla on tosi paha kutina tästä. Liikuiko se siis pois tästä? Okei. Okay. Siis mulla on paha kutina sen takia, koska se sanoi, että sen ura ja elämä oli ohi. Se oli liian ohut. Se lanka, se washing, niinku pyykkilanka. Mä en halua mennä alimpaan kerrokseen, koska mulla on semmonen kutina, että mä tuun näkemään jotain, mitä mä en halua nähdä. No ehkä mä painan itten sinne. Mulla on siis kauhea kutina arvellus, jota mä en sano ääneen, koska jos ei se olekaan se, niin mä oon... Jos se on se, niin mä sanon sitten ääneen. Okei. Okay. Mitä sä oot tehnyt täällä alakerrassa, my dude? Dr. Bowes, are you here? Is anyone there? Kuuluu kohinaa. Okei, mitään ei kuulu, eli mun pitää jotenkin aktivoida kummitus. Mä en tiedä, haluanko mä aktivoida kummitusta tänne. Se teki just sen, mitä mä ajattelin, että se tekee. Mä olin oikeassa, hyi kamala. Niin sit se laittaa hissin päälle ja sit se naru kiristyy ja... Mm.
Mun on pakko sanoa semmonen pieni mielipide, että eikö sen kaulan olisi pitänyt katketa tosta, kun se naru kiristyy liikaa. Dr. Bose! Is it Dr. Bose? Haluatko selittää, minkä ihmeen takia, tai no, mä ymmärrän, sun koko elämä meni, ja sä et nähnyt enää mitään järkeä, mutta why? Niin no, onhan se oikeastaan aika paha, jos joku laittaa sut tommosen huun päälle, niin miten sä sen putsaat? You killed yourself. Why? Niin, miksi, voi miksi? Se on tarpeeksi. No niin, kuin mä sanoin. Hän sai tarpeekseen. Hänen elämänsä oli jo ohitse. Kiitos, Jimmy Boy. Eli siinä oli meidän Dr. Bose. Mikä toi on? Mitä? Hei, siellä lavalla näkyy joku tossa. Oh my god, siellä lavalla oli joku. Okei. Okay. Me saatiin Dr. Bosein tarina complete. Nice. Eli prosentteja meillä on 48. Wow. 48% yhteensä nyt, kun Dr. Bose on läpi. Ja pakko sanoa, näistä aaveista, Amy, Dr. Bose ja Harvey, mä en tiedä, tuleeko niitä enemmän. Ja ette kerro kommenteissa, jos mä en tällä jaksoa löydä enempää. Mutta tällä hetkellä mun suosikki aave on vaan Harvey. Mä en tiedä miksi Harvey, mutta Harvey on mun suosikki aave tällä hetkellä. Mut joo, kertokaa teidän suosikki aave. Ja joo, toivottavasti ei tule enää yhtä raakoja juttuja. Mut mä ajattelin, että mä menen nyt tänne lavalle, koska se näytti, että täällä lavalla oli joku. Joten mennään tsiikaamaan, mikä ihme siellä oli. Mä pääsin tähän ekaa kertaa, po. Mä pääsin ekaa kertaa. Tässä on jotain, tässä on jotain. Oh, hello! Tässä on kohinaa, tässä on tosi kovaa kohinaa. Oh! Hei, mä sanon show! Onko se Hugo Pants vai joku muu? Behold! I am the great Hugo! Ai, se on Hugo Pants! Mua pelottaa! Mä naakse mua jonnekin! Pyörryinks mä? Ai mitä mä pyörryin? Hugo Pants too strong! Mä voisin mennä tsiikaamaan keittiön Screwy Mirroria, että mikä on meidän tilanteemme? Vähän niinku Kim Possible, mikä tilanne? En tiedä, onko kukaan teistä ikinä katsoo Kim Possible, mutta minä katsoin pienenä häntä. Mut joo, kerro kuvastin. Siinä on meidän Harvey, kyllä vain, Harvey my dude. Ja mihin mun piti tarkalleen mennä, okei, ykköskerros, joo. Nyt siellä näkyy meidän potato head, okei. Ei tällä hetkellä peli sanoo mulle, että meillä on vain yksi aave täällä. Täällä on tää tyhmä radio. Okei, mä en tiedä. Okei, näyttää hyvältä. Hukkuu! Onko se täällä? Mä ajattelin, että mun olisi pitänyt saada joku huoneefekti tai joku. Pitäis mun katsoa tähän. Tuolla ulkona vähän niin kuin räpsyy. Mä en tiedä, onko Jimmy tullut jo. Jimmy tuli juuri! Nice. Okei, askele kuuluu semi läheltä. Jimmy boy, hello, I'm not here. Jimmy boy, I'm not here. Eli mun pitää myös samaa suuntaan kuin Jimmy boy. Kai. Mä voisin koittaa tehdä tällaisen, että mä huudan Jimmyä. Hello. Hei. Minä olen täällä! Mä haluan, että se menee niinku tonne suuntaan ohi. Mä haluan, että se menee niinku ohi, tänne näin.
Okei, yritän nyt erottaa täältä kolmesta eri... Okei, siinä meni. Kolmesta eri äänestä pitää erottaa yksi ääni. No mä en tiedä. Me vedetään nyt jolo. Mä toivon, että Jimmy ei tule takaisin. Okei, minä menen takaisin huoneeseen. I don't like that. Ehkä mä luotan. Jolo! Okei. Mä ajattelin, että mä olisin vaan mennyt tähän huoneeseen, mutta... Okei, kukkuu! No minä menen tänne! Ai, tää on pimeä huone. Kiva. Toi tuli vähän myöhässä toi, että sä huomasit Creed Hugon lavalla, mutta... Haavi, is that you? Mä haluaisin kysyä sulta, että hei, mä näin tällaisen. Tiedätkö vieläkään, kuka se on? Hän ei ikinä tiennyt häntä mitä? No mä näin, että sait sähköiskun. Kerro, mitä tapahtui? Ahaa, eli toisin sanoen hän teki sähköansan tälle Haaville. Ja sitten Haavi päätti, että koska Jimmy vahingoitti hänen omaisuuttaan, niin hän aikoo vahingoittaa sitten Jimmyn omaisuutta. No, mä voisin kysyä, liittyykö ase tähän. Does that have something to do with what you said about the gun? Liittyykö se aseeseen? I don't know, maybe. Aika huolestuttavalta kuulostaa. Aina kun on kysyä aseesta, niin en mä tiedä. Ehkä. No entä nämä mailat? When you said you decided to damage his property, aivan. Does that have something to do with what you said about the crickets and baseball bats? Jos tää nyt menee oikein, niin sit mä oon aivan. Aivan! Okei, eli se piti niitä itsepuolustuksena, sit se otti kuitenkin yhden, koska se oli vihane ja meni Jimmyn huoneeseen. Okei, se meni Jimmyn huoneeseen ja rikkoi Jimmyn, kirjaimellisesti Jimmyn omaisuutta. Okei, I don't care anymore, me tehdään jolo. Se ei ollut jolo, se oli itsemurha. Et... Aha! Meneekö peilit rikki? Meneekö peilit rikki, Haavi? Tänne. Oh! Mä säikähdin totaalisesti! Aha! Sä oot oikein laittanut ryttyliksi siellä! Sä oot paitakin mennyt housuista pois ja toinen niin herrasmiehen näköinen ja... Sä oot aivan hengästyneenä ja... Ja okei, okay, hän meni takaisin. Kuka menee takaisin paikkaan, missä hän juuri riehui? Mä tuun nyt vähän kyselemään sulta, että mitä kuuluu. Haavi, aju hie! Kerropa mulle vähän, mitä sä teit? Vai? Kiva! Ei toisaan se rikko sen TVn, pelikonsolit sun muut. Mutta se vaan pahensi asiaa, eli se ei auttanut lainkaan, se vaan pahensi tilannetta. Kysytään taas nämä aseet järjestyksessä. Koska Jimmy suuttui entistä enemmän. Mitä? Mä menin heti oikeaan. Not good. Eli crossbow liittyy seuraavaan jekkiin. Kiva! Se crossbow on tossa jalustalla. Okei, se nuoli lentää muhun päin. Eli Harvi on avannut oven ja se on saanut nuolesta. Nice. Kuolitkohan sä tohon? No, se selviää pian. Ja mä oon umpikuja huoneessa. Harvi, I hate you. Miksi sä laitoit mut tänne? Mut joo, mun pitää tästä kerroksesta löytää joku huone. Mut mä en tiedä mikä huone. Oh! Okei. Okay. Toi oli törkeästi tehty, Jimmy boy. Mä en ollut tältä enää ulos, Jimmy boy. Mä kuulen narinaa tosi...
Ah, kiva! Siellä hän taas on! Siis oikeasti Jimmy tietää, että mä oon tässä huoneessa. Mitä me tehdään, Boys and Girls? Hei, oikeesti mä kuulen ton narinan. Mä tiedän, että sä tiedät, että mä oon täällä. En mä ollut tuhma! Jimmy sanoo mua tuhmaks. Vaikka se on niitä... En mä ole täällä, tuhma poika. Tuhma poika, mene pois! Mä voisin tehdä niin, että mä haluan, että Jimmy menee tonne päin. Mä unohdan, että tää kami on peilikuva. Ei toisaalta mä olen, että Jimmy menee tonne, koska mä haluan mennä tonne. Mä en kuule Jimmyä, joten mä tein jollot. Kuitenkin se on taas sniikannut kun mun kuulematta. Okei. Okay. Sniikannut mun kuulematta. Mä kuulen erittäin hyvin ja näen erittäin hyvin Jimmy Boyn. Jos sä tuut tänne, mä menen kaappiin piiloon. Hän ei tule tänne nähtävästi, koska hän olisi tullut jo. Oh, kai mä tähän jolo. Ei se voi olla siellä, kun mä en kuule ääniä. Ah, hän ei ollut täällä. Ah, se on täällä. Oh. Okei, okay, Jimmykin on täällä. Oh, mä tiedän, minun pitää mennä, mutta Jimmy vähän häirittää mua. Ei toisin sanoen, mun pitää mennä just sinne, missä Jimmy Boy oli. Me voitais huutaa Jimmyä ja... This way! Et me nähdään, mihin suuntaan Jimmy menee. Koska mä haluaisin, että se menisi tonne. Oh! Ai, hän oikin ihan nurkan takana. Please, mä en oo tässä huoneessa, vaikka mä huhuilin tästä huoneesta, niin minä en oo täällä. Jimmy, minä en oo, ei, mä en oo täällä. Please. Mä en oo vessassa. Tosi mä en tiedä. Toi ääni. Niin? Meikö sä ulos? Oh. Okei, hänellä meni super kauan mennä huoneesta ulos. Hän taisi haistaa minun parfyymini. Oh! Hän tietää tasan tarkkaan, että mä oon täällä. Minä menen kaappiin piiloon! Oh! Oh, miksi olette jotenkin tosi reunalla tässä kaapissa? Mä en tiedä, jos tämä on huono idea mennä kaappiin piiloon. Jimmy, sä et ikinä kävellyt mun ohi tästä. Okei, hän ei ikinä kävellyt mun ohi tästä. Mä menen ulos, mua pelottaa. Mä en luota enää mihinkään. Se sanoo kai tähän huoneeseen, I don't know. Ai, meniks me huoneen ohi? Okei, mä menen ulos, mä en kuule enää mitään muuta kuin kauheen myrskyn. Jimmy, meniks tuuletin laite rikki? Mä menen 213, okei. Okay. 215! Enks mä just äsken ollut siellä? Enks mä ollut siellä just äsken? Siis mä olin täällä äsken. Oh, mä säikähdin. Eli toisin sanoen, mä olin vaan yhden asteen liian väärässä kohtaa. Oletko sinä täällä, Haavi? Näin, että sait vähän kipeää. Mä näin, että sait kipeää. Ei toisin sanoen. Se oli jotenkin virittänyt se, että kun se avaa kahvan, niin se laukeaa se nuoli siihen. Miten se on päässyt huoneesta? No kai, se on jotenkin ninjailu. Eli mä yhdistän tämän, kun sanoin, että Jimmy oli mennyt kellariin piiloon. Toi oli tullut tikkauksesta takaisin. Että se oli sitten keksinyt idean. No, mä veikkaan, että se idea... Liittyisikö se näihin? Koska tää sanoo, että vanha boiler room. Ja nää voi kompottaa kerrankin johonkin. Lukittitko sä sen sinne kellariin? Does that have something to do with those rusty keys? Mitä? Hän lukitti sen sinne kellariin! Oh no! Oh. Haui! Olet hyvin, hyvin julma! Olet julma! Joo! Oh.
Timi, mitä ihmettä? Hei, mulla oli Haavin kanssa treffit menossa. Onks sä noin mustasukkaneen? Kelakkaa nyt, miten mustasukkaneen tyyppi se on. Toi ei oo hyvä. Mitä sä tiesit, mä oon täällä? Miten sä tiesit, että mä oon tuolla? Eli täällä näin. Mä veikkaan, että jompikumpi näistä on Boiler Room. Ai tonne! Okei, eli hän oikeasti lukitti Jimin sinne. Mulla on vähän semmonen kutina, että se ei ollut hyvä idea. Haavi ei oo täällä. G-kerros! Mä veikkaan, että se meni G-kerroksessa varmaan siinä aulassa. Kompassista päätellä hän on varmaan tässä. Is it Harvey? Kyllä vaan hän on tässä. Kerropa vähän tosta, kun sä lukitti Jimin. What happened? I wanted to give Jimmy a dose of his own medicine. He couldn't do any damage down there. I was wrong. Ahaa, eli se halusi, että Jimmy maistaa omaa lääkettänsä. Ja ajattelee, että Jimmy ei voi tehdä mitään vahinkoa siellä, mutta hän oli väärässä, eli... Olikohan itse tuhoinen? Does that have something to do with what you said about the gun? Maybe. Okei, okay. Mulla on nyt semmonen kutina, että mua puuttuu jotain hyvin oleellista tästä Haavista. No mulla on 59% complete tämä tarina. 59%! Kertokaa teidän mielipiteitä, kertokaa teidän lempiaave näistä kolmesta, joita on nyt ollut. Ja muistakaa painaa mötti eli tykkäystä, laittaa tilaus päälle ja kello päälle, niin ette missään uusia jaksoja, ettekä uusia videoita. Niinku really? Painakaa sitä if you can! Kanavalla on 2300 plus videota. Tältä erää se olisi moikka! Thank you.